Tervetuloa vaan kaikille tänne Pikkuparlamenttiin. Hienoa nähdä teitä näin paljon täällä. Ja tervetuloa myös teille siellä etäyhteyden päässä. Hienoa, että voidaan järjestää tämä molemmin päin. Mun nimi on Timo Stewart, mä oon vanhempi tutkija ulkopoliittisessa instituutissa. Ja mulla on ilo tänne nyt tänään toivottaa tervetulleeksi panelisteja puhumaan aiheesta, josta ei ehkä ole vielä tarpeeksi puhuttu Suomessa. Eli me ollaan puhuttu nyt viimeisen vuoden ajan Ukrainan sodasta ja sen vaikutuksista meihin, Eurooppaan ja turvallisuuspolitiikkaan. Mutta se vaikutus, mikä Ukrainan sota maailmaan tekee, niin se ei jää pelkästään Euroopan sisäiseksi, vaan sitä seurataan ympäri maailmaa ja erityisesti vaikutukset Lähi-Itään on ollut mittavia. Lähi-Itä myös tavataan monesti katsoa vähän niin kuin meidän näkökulmasta täältä Euroopasta käsin. Siellä on myös oma valtadynamiikkansa, omat alueelliset suurvaltansa ja oma alueellisten suurvaltojen kilpailu. Ja tänään tarkastellaan vähän Lähi-idän tilannetta Lähi-idän vinkkelistä ja siltä, että miten Ukrainan sota näyttää sieltä käsin, miten se heijastuu alueellisiin suurvaltoihin, erityisesti Turkkiin, Iraniin ja Saudi-Arabiaan. Ja nyt kun tämä aihe on meillä puheena, haluan mainita, varmaan kaikki ollaan nyt seurattu järkytyksellä näitä maanjäristyksen kuvia ja uutisia Turkista ja Syyriasta. Se on meillä varmasti kaikilla ajatuksessa. Mutta mä haluan toivottaa tervetulleeksi Toni Alarannan, vanhempi tutkija ulkopoliittisessa instituutissa, hyvä kollegani siellä, erikoistunut Turkkiin. Ja meillä on Tonin jälkeen sitten vuorostansa puhuu Emmi Kulta, joka on matkustanut tänne Teheranista saakka. Tervetuloa Emmi, hienoa, että pääsit paikalle. Emmi on ulkoministeriössä edustuston päällikön sijainen Suomen Teheranin suurlähetystössä. Ja sitten Liisa Liimatainen, tervetuloa. Hänkin matkustanut pitkältä Roomasta. Liisa on pitkän linjan toimittaja ja tietokirjailija, joka on asunut ja matkustanut Lähi-idässä 90-luvulta saakka monissa näistä maista, tai kaikissa näistä maista, missä nyt puhutaan. Ja viimeisenä vai vähäisempänä Hannu Juusola, Lähi-idän tutkimuksen professori Helsingin yliopistosta. Mahtavaa, että pääsitte tänne kaikki. Meillä on työjärjestys tänään sellainen, että kukin puhujista pitää lyhyen alustuksen, jonka jälkeen siirrytään vähän paneelikeskusteluun ja avaan sitten myös kysymyksille. Valitettavasti te siellä verkon välityksellä ette pääse tänään kysymään, mutta te, ketkä olette täällä salissa paikalla, niin kehotan teitä
kysymään kysymyksiä ja voidaan sitten ottaa niitä mahdollisimman paljon ja saada aikaan vähän vuorovaikutteisuutta tähän keskusteluun. Teknisenä huomiona teillä on kaikilla tämmöinen pieni elektronillinen pömpeli tuossa pöydällä, se on mikrofoni. Kun kysytte kysymystä, niin siitä oikeanpuolemmaisesta napista se käynnistyy ja mielellään myös esitelkää itsenne kysyessä. Vaikka olisi kuuluva ääni, niin se mikrofoni nappaa sen kysymyksen myös tuonne verkkoyhteyden päässä oleville. Mutta tervetuloa vielä kerran teille kaikille. Ja ole hyvä, Toni. Tervetuloa minunkin puolesta. Kiitos Timolle järjestelyistä ja Suomen Lähi-idän-instituutille myös mukanaolosta tässä. Mä olen otsikoinut oman 10 minuutin puheenvuoroni näin, että Turkin vaalivuoden ulkopolitiikka, tasapainoilua lännen ja Venäjän välillä, suhteiden korjausta Lähi-idässä. Ja pyydän, että heti alkuun ikään kuin mielette mielessänne 2 eri tasoa. Voidaan ajatella, että on Turkin ulkopolitiikan pitkä linja, ikään kuin valtion intressit, joita voidaan ajatella esimerkiksi viimeisen 20 vuoden ajaksolla. Ja sitten toinen taso on mahdollisesti presidentti Erdoganin sisäpoliittiset tarpeet ja niistä johtuvat ulkopoliittiset pyrinnöt, jotka siis viittaa nyt viime kädessä siihen, että vaaleihin on muutama kuukausi aikaa ja Erdogan on aika haastettu siellä Turkin sisäisessä tilanteessa. Katsotaan tätä ulkopolitiikan isoa kuvaa vähän taustaksi siihen, että miksi Turkki operoi niin kuin se operoi Lähi-idässä ja sitten toisaalta suhteessa Venäjän hyökkäyssotaan Ukrainassa. Hyvä on ajatella, että sieltä tasavallan perustamisesta 20-luvulta johonkin tuonne kylmän sodan päättymiseen vuoteen 1991 saakka Turkki oli käytännössä alueellisesti status quo-orientoitunut valtio. Tämä on tärkeää huomata. Se pyrki säilyttämään sen alueellisen järjestelyn, joka ensimmäisen maailmansodan jälkeen Lähi-itään luotiin, viimekätisenä pyrkimyksenä turvata kansallinen yhtenäisyys ja ennen muuta niin, että kenenkään ulkopuolisen ei tullut puuttua Turkin sisäisiin asioihin, ennen muuta kurdikysymykseen. Ja sitten toisaalta tämä prinsiippi piti sisällään sen ajatuksen, että Turkin ei pidä sekaantua Lähi-idän valtioiden sisäisiin asioihin, vaan ikään kuin ylläpitää hiukan etäitä, korrekteja suhteita niin, että tämä ulkopolitiikan pääorientoituminen, ikään kuin se kriittinen piste oli Turkin suhde länsimaihin. Ja kansainvälisen järjestelmän tasolla tämä myös tarkoitti ikään kuin sen hyväksymistä, että on olemassa tällainen Yhdysvaltain länsimaiden ylläpitämä, niiden hallitsema koko järjestelmätason ikään kuin järjestys. Sitten tullaan vuoteen 2002 eteenpäin, niin voidaan ajatella, että Turkki on valtiatoimijana pyrkinyt murtamaan tämän alueellisen status quon. Ja siitä on sitten järjestelmätasolla ja suhteessa suurvaltoihin tullut ikään kuin revisionistinen valtio. Eli se kokee tämän kansainvälisen järjestelmän ei-legitiiminä ja pyrkii muuttamaan sitä omasta perspektiivistään katsoen oikeudenmukaisempaan suuntaan. Ja nyt tämä kaikki tietysti vaikuttaa hirmuisesti siihen, miten Turkki on toiminut viimeisen 10 vuoden aikaa Lähi-idässä ja miten se toimii suhteessa länsimaihin ja Venäjään. Jos katsotaan tätä viimeistä 10 vuotta tai 20 vuotta, niin ensin Turkin suhteiden ikään kuin laajentaminen Lähi-idässä oli tällaista talousekspansiota ja talousintegraatiota, kulttuurisen vallan kasvattamista, soft poweria, turkkilaiset saippuaoperat levisi laajasti Lähi-itään ja Turkilla oli tällaista ruohonjuuritason vaikutusvaltaa kansalaisten keskuudessa. Mutta myös regiimit suhtautu Turkkiin tällä kaudella vuoteen 2011 saakka ikään kuin positiivisemmin. Sitten vuodesta 2011 tähän hetkeen on nähty Turkilta aggressiivinen interventionistinen linja,
eli tätä vaikutusvaltaa on pyritty kasvattamaan voimapolitiikalla. Ja tämä on ennen muuta ilmennyt pyrkimyksessä tukea muslimiveljeskuntaliikkeitä ympäri Lähi-itää. Kaikkein suurimpana esimerkkinä tietysti Syyria, jossa Turkki pyrki vaihtamaan Assadin hallinnon muslimiveljeskuntahallintoon. Ja tämä tietysti sitten johti siihen, että alueiden regiimien kanssa, puhutaan me sitten Egyptistä, Saudi-Arabiasta, Arabiemiraateista, jotka suhtautuu muslimiveljeskuntaan hyvin kielteisesti, näiden kanssa Turkilla meni sukset täysin ristiin. Nyt vaalivuonna me nähdään jonkunnäköistä liennytystä Turkin osalta näiden kaikkien edellä mainittujen toimijoiden kanssa, mukaan lukien myös Israel. Ja se johtuu pitkälti siitä, että Itäinen Välimeri ja Lähi-itä alkoi kytkeytyä toinen toisiinsa ikään kuin Turkin vastaiseksi blogiksi. Turkki koettiin niin uhkaavana toimijana näiden kaikkien puolesta, ja Kreikka ja Kypros esimerkiksi on tehnyt mittavaa turvallisuusyhteistyötä nyt sitten Arabiemiraattien, Egyptin ja Israelin kanssa. Ja tämä on se kuvio, johon Erdogan on pyrinyt vastaamaan nyt näillä uusimmilla ikään kuin suhteiden normalisoinnilla näiden valtojen kanssa. Mutta se suuri kysymys on se, että onko tämä esimerkki Turkin valtiointressin muuttumisesta pitkällä aikavälillä, vai onko kysymys siitä, että Erdoganilla on kotimainen sisäpoliittinen tarve saada esimerkiksi Saudilta ja Arabiemiraateilta suoria investointeja, lainoja, valuuttaa, ja sitten mikä on tämä Itäisen Välimeren kysymyksen painoarvo tässä suhteessa, kuinka paljon tämä eristyksiin joutuminen tätä asiaa selittää. Tähän meillä ei ole vielä suoraa vastausta, mutta normalisointia on siis viime aikoina yritetty. Ja suurin syy siihen lienee tämä ikään kuin eristyksiin joutuminen. Iranin suhteen sen verran, että Turkilla ja Iranilla on erittäin kompleksiset suhteet johtuen siitä, että ne aseistaa vastakkaisia proxy-armeijoitaan sekä Irakissa että Syyriassa. Tämä on yritetty pitää loitolla kaupallisista, taloudellisista suhteista ja siitä pitkästä linjasta, että Turkki ja Iran ikään kuin yrittää osastoida nämä ongelmansa vähän samaan tapaan kuin Turkki ja Venäjä osastoi omia ongelmiaan. Sitten jos tullaan tähän kysymykseen, että mitä tämä kaikki 20 vuoden saldo ikään kuin vaikuttaa siihen, miten Turkki lukee tätä Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainassa. Silloin kun Venäjän hyökkäys alkoi, iso osa Turkki-kommentaattoreita maailmalla oli sitä mieltä, että se jo jonkun aikaa jatkunut ikään kuin autonominen ulkopolitiikka, ikään kuin tasapainoilu Venäjän ja länsimaiden välillä, että se ei voi jatkua tässä uudessa tilanteessa, että tämä konflikti on niin suuri, että Turkki joutuu ikään kuin valitsemaan puolensa. No näin ei ole käynyt tähän päivään mennessä. Itse asiassa Turkki on pystynyt ja pyrkinyt jonkun verran jopa hyödyntämään tätä omaa asemoitumistaan toimiessaan välittäjänä Ukraina ja Venäjän välillä ja ikään kuin olemalla Naton sisällä jonkunnäköinen välittäjä myös sitten Venäjän suuntaan. Kaikki tämä perustuu semmoiseen pitkään ajatukseen siitä, mihin mä viittasin siinä ihan ensin, että Turkin valtiointressissä on jo pitkään kytenyt ajatus siitä, että Turkilla on ollut tällainen riippuvuussuhde länsimaihin alkaen sieltä tasavallan perustamisesta ja itse asiassa jo Osmanin valtiosta saakka, ja että tämä napanuora pitäisi jollakin tavalla poikasta, katkaista, ja että Turkki tarvitsee näitä muita napoja sitten tämän katkaisun tekemiseen. Ja toki tässä vaikuttaa sitten, että Turkilla on näitä tiettyjä intressejä, energiaa, kauppaa, jota se pyrkii jatkamaan Venäjän kanssa tässäkin tilanteessa. Siinä mielessä suhtautuminen on hyvin erilainen kuin muilla länsimailla. Ankara-lähtöisyys, se on se päivän sana Turkissa. Tähän lopetan oman puheenvuoroni, jotta muut pääsee myös ääneen ja jatketaan tästä sitten paneelin puolella. Kiitos.
Kiitoksia Toni. Annetaan puheenvuoro Emmille ja tässä vielä en malta olla mainitsematta ennen kuin Emmi pääsee aloittamaan, että kiitos siis myös Suomen Lähi-idän instituutille ja ulkopoliittiselle instituutille siitä, että tämä tilaisuus on saatu yhteistyössä järjestettyä. Ole hyvä Emmi. Kiitos ja huomenta kaikille ja kiitos Timolle kutsusta tulla puhumaan tänne. Mukavaa olla täällä. Mä keskityn mun puheenvuorossa Iranin ja Venäjän suhteeseen ja niiden muutokseen tämän Venäjän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen. Mä en tule puhua tässä puheenvuorossa tästä syyskuussa alkaneesta protestiliikkeestä, vaikka sillä toki on myös vaikutuksensa Iranin kansainväliseen asemaan näillä tärkeillä tapahtumilla ja siitä, että miten niin kuin erityisesti Iranin hallinto on väkivaltaisesti tukahduttanut tätä liikettä. Mitä Iranissa valtaa pitävät konservatiivit halusivat nähdä, olisi tällainen uusi maailmanjärjestys, jossa Venäjän ja Kiinan johtama uusi valtakeskus, jossa Iranilla olisi keskeinen rooli, murentaisi Yhdysvaltain hegemonian. Dollarikaupasta siirryttäisiin muihin valuuttoihin ja Yhdysvaltain asettamat talouspakotteet ei enää pidättelisi Iranin taloutta. Yhdysvallat vetäisi tässä skenaariossa joukkoonsa alueelta ja antaisi alueen maiden hoitaa suhteensa ilman sen puuttumista. Tässä kuvassa Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja sen nopea voitto olisi ollut merkittäviä askeleita kohti Yhdysvaltain aseman heikkenemistä. Nyt vuosi Venäjän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen tilanne näyttää kuitenkin hyvin erilaiselta. Iran on ajanut itsensä sellaiseen nurkkaan, mistä sen on aika vaikea päästä peruuttamaan ulos. Kun Iranin islamilainen tasavalta syntyi, niin sen ulkopolitiikan keskeinen linjaus oli, että se ei ole itää eikä länttä, vaan se halusi pysytellä sitoutumattomana ja erossa kylmän sodan suurvaltojen kamppailusta. Epäluulo paitsi Yhdysvaltoja kohtaan, niin myös Venäjää kohtaan oli syvää, eikä menneisyyden nöyryttäviä vaiheita unohdettu. Venäjä kilpaili vaikutusvallasta alueella eurooppalaisten kolonialistinen rinnalla 1800- ja 1900-luvulla, ja Venäjä muun muassa miehitti Irania toisen maailmansodan alla. Iranilaisessa mediassa nämä nöyrytyksen hetket nousee säännönmukaisesti esille. Taloudellisesti maat on ollut enemmän kilpailijoita kuin toisiaan täydentäviä. Ne on molemmat kaasun ja öljyn tuottajia, joiden taloudet kärsii modernisaatiovajeesta ja korkean teknologian puutteesta. Molemmilla on kuitenkin keskeistä erilaiset väylähankkeet, ja kuljetusten siirtyminen mereltä maalle toimisi niiden eduksi. Viime vuosina Venäjän ja Iranin intressit on ollut samansuuntaisia Iranin naapurustossa, muun muassa Syyriassa, Etelä-Kaukasiassa ja Afganistanissa. Kylmän sodan jälkeisessä Yhdysvaltojen johtamassa yksinapaisessa järjestyksessä Iranin konservatiivit halusivat liittoutua amerikkalaisia vastaan. Korkea johtaja Khamenei on halunnut vahvistaa maan yhteyksiä Venäjän ja Kiinaan samalla kun välimatka länteen pitenee. Konservatiivipresidentti Ahmadinejadin hallitus aloitti tällaisen katse itään -doktriinin Iranin ulkopolitiikassa 2000-luvun alussa, ja nykyinen konservatiivipresidentti Raisi on nyt jatkanut tätä linjaa. Iran halusi käydä kauppaa Kiinan ja Venäjän kanssa tilanteessa, jossa kansainväliset pakotteet ja epäonnistunut talouspolitiikka on suistaneet sen talouden kuidun partaalle. Hallinnossa toki myös länsisuuntauksella on ollut kannattajansa, mutta nykyisellään heidät on työnnetty marginaaliin. Moderaatti Rouhanin hallintokaudesta ei ole ajallisesti kulunut kauhean pitkää aikaa, mutta ulkopoliittisilla valinnoillaan islamilainen tasavalta on ajautunut kauaksi edellisen presidentin ajasta. Rouhanin hallintokaudellahan solmittiin tämä ydinsopimus JCPOA vuonna 2015, ja odotukset niin Iranissa kuin kansainvälisellä yhteisöllä oli korkeat Iranin avautumisesta ja sen talouden kytkemisestä kansainväliseen talouteen. Iranin konservatiivien piirissä syvä epäluulo länttä kohtaan kuitenkin jatkui, ja sopimuksella oli kovaäänistä vastustusta järjestelmän sisällä. Länsiorientoituneet poliitikot joutuivat hankalaan asemaan, kun presidentti Trump veti Yhdysvallat ulos ydinsopimuksesta ja asetti entistäkin kovemmat pakotteet Irania vastaan vuonna 2018. Kesällä 2021 konservatiivit varmisti itselleen värisuoran kaikkiin valtakeskuksiin Iranissa, kun presidentti Raisi valittiin presidentiksi.
uuden presidentin hallinto ilmoitti keskittyvänsä ulkopolitiikassaan lähialueille ja itään. Raisi toteuttaa tätä edellä mainittua korkean johtajan visiota ja on systemaattisesti ajanut läheisempiä suhteita Venäjään, Iranin lähialueen maihin ja Kiinaan. Raisin ensimmäinen kahdenvälinen vierailu presidenttinä suuntautuikin Moskovaan vähän ennen tämän hyökkäyssodan alkamista alkuvuodesta 2022. Vuosi sitten, kun Venäjä aloitti hyökkäyssodan Ukrainaan, Iranin hallinto ajautui asettumaan Venäjän rinnalle. Se yritti tasapainoilla ja edelleen yrittää tasapainoilla kannanotoissaan vastustamalla sotaa ja vaatimalla poliittista ratkaisua. Keskeistä kuitenkin on ollut se, että Iran ei ole tuominut Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, vaan se on asettunut tukemaan Putinin narratiivia siitä, että sen sodan syy on Naton aggressiivinen laajentuminen. Myöhemmin osoittautui, että Iranin hallinto antaa sotilaallista tukea Venäjälle sodassa Ukrainaan toimittamalla droneja Venäjälle. Mediaraporttien mukaan Venäjän tuki saattaa olla paljon laajempaakin. Venäjä on samanhenkinen kumppani Iranin hallinnolle, jolla on edessään suuri muutos. 83-vuotiaan korkean johtajan Khamenein valtakausi päättynee ennen pitkää. Ja regiimin jatkuvuudelle on hyväksi tukeutua maihin, jotka eivät ole kiinnostuneita kumppaniensa demokratian tai ihmisoikeuksien tilasta. Yhdysvaltojen vastustaminen on suuri yhteinen nimittäjä. Venäjän toiminnan ajettua sen kansainväliseen eristykseen, sen kiinnostus islamilaista tasavaltaa kohtaan kasvoi. Vladimir Putin teki ensimmäisen entisen Neuvostoliiton maiden ulkopuolelle suuntautuneen vierailunsa Ukrainan hyökkäämisen jälkeen Iraniin viime kesänä, jossa tapasi iranilaisten lisäksi Turkin presidentin Erdoğanin. Vierailuja Iranin ja Venäjän välillä tehdään eri tasoilla tiheään tahtiin ja myös erilaiset yritysvaltuuskunnat on ollut liikkeellä. Iranilla on kokemusta yli 40 vuoden ajalta pakotteiden alla olemisesta. Iran ja Venäjä on yhtä mieltä siitä, että dollarin ylivalta kaupankäynnissä pitää murtaa ja dollarin sijaan käyttää kansallisia valuuttoja. Iranilla ja Venäjällä on selvästi yhteinen intressi murtaa ja kyseenalaistaa kansainvälisiä taloussanktioita. Sekä Iran että Venäjä on halunnut luoda kuvaa tiiviimmästä ja nopeasti kehittyvästä yhteistyöstä ja suhteesta. Erityisesti nopeasti lisääntyvää taloudellista suhdetta on haluttu korostaa, mutta todellisuudessa volyymit on edelleen kyllä kasvusta huolimatta jokseenkin vaatimattomia. Itse asiassa se, että venäläistä öljyä alettiin myydä lännen sijasta idässä, niin laski Iranin saamaa hintaa sen omasta öljystä. Miten tärkeä Iran on Venäjälle? Hyökkäyssodallaan monia siltoja polttanut ja tiukkojen pakotteiden alle joutunut Venäjä näkee Iranin tärkeämpänä kumppanina kuin ennen sodan alkua, se on varmaa. Sillä on kuitenkin edelleen myös muita suhteita alueella, joita sillä ei ole varaa, joita ei halua menettää. Iranissa pidetään jo varmana, että Iran saa Venäjältä 24 tällaista Su-35-hävittäjää. Iranin parlamentin jäsen kertoi tammikuussa, että nämä hävittäjät saadaan Iranin maaliskuun jälkeen. Ja joidenkin arvioiden mukaan Venäjä maksaa näillä hävittäjillä materiaalihankintojaan Iranista Ukrainan rintamalle. 24 hävittäjää on kuitenkin aikamoinen määrä droneja. Ja onko Venäjä tosiaan valmis myymään Iranille hyökkäyksellistä materiaalia, jossa sen suhteet Persianlahdelle, Israelin ja Turkkiin on edelleen sille tärkeitä? Jos tämä tapahtuu, niin askel on iso, mutta jää nähtäväksi. Venäjä on aiemmin toimittanut Iranille puolustuksellista materiaalia, eli tällaisen S-300-ilmatorjuntajärjestelmän. Syyriassa, jonka presidentin al-Assadin vallassa pysymiseen Iran on vuosikaudet panostanut, ollaan siirtymässä nyt uuteen vaiheeseen. Venäjä on tuonut yhteen Syyrian ja Turkin edustajat. Al-Assadin hallintoon on luonut siteensä uudelleen Arabiemiraatit ja samaan suuntaan askeleita ottaa monet muut alueen maat. Mikä rooli jää Iranille Syyriassa? Iran muistuttaa kaikissa tapaamisissa Syyrian hallinnon kanssa roolistaan siinä, että al-Assadin hallinto on edelleen pystyssä. Iranin ponnisteluja yhteyksien tiivistämisestä arabinaapureihin vaikeuttaa eri toimijoiden erilaiset tavoitteet siis Iranin sisällä. Ulkoministeri on sukkuloinut ahkerasti alueelle ja menestykseksi lähialueen politiikassa voidaan laskea muun muassa diplomaattisuhteiden palauttaminen Arabiemiraatteihin ja Kuwaitiin. Iran kuuluttaa haluavansa jatkaa dialogia Saudi-Arabian kanssa ja on valmis
palauttamaan maiden väliset diplomaattisuhteet. Samanaikaisesti Iranin vallankumouskaartin Quds-joukot operoi Irakissa ja Jemenissä, Libanonissa ja Syyriassa, ja näillä on heijastusvaikutuksensa koko alueella. Persianlahden yhteistyöneuvostomaat pitää yllä yhteyksiä moneen suuntaan, länteen, Venäjälle ja Kiinaan. Israelin läsnäolo alueella on lisääntynyt Abraham-sopimusten myötä. Kauppasuhteet näillä siis Persianlahden yhteistyöneuvoston mailla kukoistaa EU:hun samalla kun Iranin asema heikkenee ja pakotteet, jotka liittyy maan ihmisoikeustilanteeseen ja droonien vienti Venäjälle, lisääntyy. Iranin eristys on niin kuin viimeisen vuoden aikana lisääntynyt huomattavasti. Kiinan merkitys Iranissa on kasvanut lähivuosina merkittävästi. Yhdysvaltain pakotteista huolimatta Kiina on jatkanut öljyn ostamista Iranista tosin maltillisilla määrillä. Se on ostanut sitä alehintaan ja mediaraporttien mukaan kierrättää sitä matalalla profiililla erityisesti Malesian kautta toissijaisten pakotteiden välttämiseksi. Öljytulot Kiinasta on ollut se elämänlanka, joka pitää Iranin taloutta pinnalla. Iranilaiset on kulttuurisesti vahvasti sidoksissa länteen noin yleistäen, ja konservatiivien sanelu itään kääntymisestä ei muuta iranilaisten identiteettiä. Iranilaisia huolestuttaa syvästi tämä entistä totaalisempi kansainvälinen eristys. Venäjän heikko sotamenestys on lisännyt sisäistä kritiikkiä Iranissa sen Venäjän rinnalle asettumisesta. Esimerkiksi jotkut iranilaiset entiset diplomaatit on varoittaneet pidemmän ajan seurauksista, joita näillä droonitoimituksilla Venäjällä sekä ydinsopimusneuvottelujen epäonnistumisella on maalle. Syvempi eristys ja entistä heikompi talous. Venäjän ja Iranin lähestyminen ja kasvava keskinäisriippuvuus on merkittävä alueellinen seuraus Venäjän päätöksestä aloittaa hyökkäyssota Ukrainaan. Iranin munat on kuitenkin nyt yhdessä korissa aika selvästi, ja onko tämä kestävä ulko- ja turvallisuuspoliittinen ratkaisu? Mikäli Yhdysvallat painostaa Kiinaa lopettamaan öljyostot Iranista, on Iranin talous ja sen myötä yhteiskunnan vakaus entistä suuremman kriisin edessä. Joo, lopetan tähän ja päästän lauteille Liisalle. Kiitos. Kiitos paljon, Emmi, ja annetaan puheenvuoro seuraavaksi Liisa Liimataiselle. Ja meillä on taustakuvan vaihto luvassa. Tapahtuuko se sieltä vai käydäänkö täältä koneelta? Aha, okei. Mistä? Olkaa hyvä. Joo, kiitos. Ai niin, totta. Joo. Mun aiheeni on Irak Lähi-idän nurkkakuntaisen politiikan ristiaallokossa. Saudi-Arabian Jeddassa heinäkuussa 2022 pidetyssä Lähi-idän turvallisuuskonferenssissa maan kruununprinssi Mohammed bin Salman kehotti Irania ryhtymään yhteistyöhön alueen maiden kanssa ja lopettamaan sotkeutumisen muiden maiden asioihin. Mohammed bin Salmanin yhteistyöehdotus oli yllätys. Vuosikymmenen ajan Saudi-Arabia ja Iran ovat olleet vastakkaisella puolella Lähi-idän alueellisessa konfliktissa. Näin Saudi-Arabia kehotti Irania myös osallistumaan keskusteluun siitä, miten Lähi-idän alue reagoi Ukrainan sodan aiheuttamaan inflaation ja ruokaturvallisuusongelmaan. Juuri näistä syistä Saudi-Arabia tuntuu olevan tosissaan, kun se pyrkii kestäviin suhteisiin Iranin kanssa, kertoo saudi-arabialaisen Arab News-lehden pääkirjoitustoimittaja Hassan al-Mustafa. Toisaalta Ukrainan sota on selvästi lähentänyt Irania ja Venäjää, joka myy lennokkejaan. Myös vuosikymmeniä Yhdysvaltain suojeluksessa ollut Saudi-Arabia pyrkii nyt luomaan suhteita Venäjään. Ensimmäiset kontaktit luotiin OPECin piirissä, mutta Saudi-Arabian kuninkaan Salmanin vierailu Moskovassa vuonna 2017 aloitti uuden vaiheen. Saudi-Arabian aikaisemmin hyvin tiivis suhde Yhdysvaltaihin tuntuu kuuluvan menneisyyteen, vaikka Saudi-Arabia säilyttää siteet entiseen suojelijaansa, varsinkin asekauppojen kentällä. Saudi-Arabian ulkoministeri Fahran bin Faisal muistutti Jeddan turvallisuuskonferenssin jälkeen, että Jeddan kokous ei ottanut esille kysymystä luoda niin sanottu Arabien NATO, johon Israelkin osallistuisi. Näin Saudi-Arabian kuningaskunnan katsotaan ojentaneen kätensä Iranille, joka on huolestunut Persianlahden alueen arabimaiden liitto, jota on huolestuttanut Persianlahden alueen arabimaiden liittoutuminen Israelin kanssa. Näin Lähi-idän valtiot näyttävät etsivän tietä alueen turvallisuutta lisääviin sopimuksiin.
Iranin ja Saudi-Arabian edustajat ovat tavanneet 5 kertaa Irakin aikaisemman pääministerin Mustafa al-Kadhimin johdolla. Juuri Irakin edellinen pääministeri toimi sovun rakentajana Iranin ja Saudi-Arabian välillä, koska Iranin vallankumouskaartin luomat Irakissa toimivat milisijoukot estävät Irakin itsenäistymisen. Arab Newsin kommentaattori muistutti, että Iranin vallankumouskaarti valmentaa myös muita Persialahden alueen maita vastaan toimivia asejoukkoja juuri Irakissa. Ja Irakista käsin on laukaistu myös Iranin tuottamia lennokkeja Saudi-Arabian ja muiden Persialahden maiden energialähteitä vastaan. Kun Arab Newsin pääkirjoitustoimittaja puhui Irakista Persianlahden alueen maihin laukaistusta lennokeista, hänellä oli varmasti mielessä Irakista Saudi-Arabian syyskuussa 2011 ammutut 25 lennokkia. Teillä on tässä tämä kartta ja siinä näkyy nämä 2 tuotantolaitosta, johon nämä lennokit osuvat. Niiden kohteena oli Riyadista itään sijaitsevat Quraisin öljykentät ja Abqaiqin öljyjalostamo. Saudi-Arabian öljyn tuotanto laski hyökkäyksen vuoksi lähes puoleen. Koska Iranin hyökkäyksen tavoite ei ollut tuotantolaitoksen tuho, saudit onnistuivat korjaamaan vahingot nopeasti. Lennokki-isku oli pirullinen viesti, jolla Iran pyrki muuttamaan saudien politiikkaa. Siinä se onnistui, eli neuvottelut alkoivat. Toinen syy Mohammed bin Salmanin linjan muutokseen oli Yhdysvaltain muuttunut Lähi-idän politiikka. Ukrainan sodan seurauksena syntynyt energiakriisi toi presidentti Joe Bidenin Riyadin heinäkuussa 2022. Siellä hän pyysi Saudi-Arabia lisäämään öljyn tuotantoa tuntuvasti ja estämään näin öljyn hinnan kohtuuttoman nousun, mutta Saudi-Arabia ei suostunut pyyntöön. Näin Yhdysvallat havaitsi, että Persialahden maat eivät näe Ukrainan sotaa samalla lailla kuin Yhdysvallat ja sen liittolaiset. Monille läntisen rintaman ulkopuolisille, kuten Saudi-Arabialle, Ukrainan sota ei ole koko maailmaa jakava konflikti, joka pakottaa myös läntisen maailman ulkopuoliset valitsemaan puolensa. Ja koska Persianlahden maat tietävät, että Yhdysvallat ei enää huolehdi niiden turvallisuudesta niin kuin ennen, eräät arabimaat ovat solmineet niin sanotun Abrahamin sopimuksen Israelin kanssa. Saudi-Arabia sen sijaan ryhtyi tapaamaan Iranin edustajia Irakin edellisen pääministerin välityksellä. Saudi-Arabian ja Iranin välisiä neuvotteluja on kuitenkin jarruttanut se, että Irak sai uuden hallituksen lokakuussa. Uusi pääministeri Mohammed Shia al-Sudani edustaa Iranin sidoksissa olevia shia-puolueita, mutta myös hän näyttää oivaltaneen, että Persialahden alueen 2 suurvallan Iranin ja Saudi-Arabian jatkuva konflikti vaikuttaa myös hänen mahdollisuuksensa saada aikaan tuloksia Irakissa. Pääministeri Ali Sudani tietää, että naapuri Iran on jo kauan sitten pidättänyt oikeuden valvoa Iranin politiikkaa. Toisaalta hän tietää, että naapurimaan nykyinen edistystila on sille ongelma ja siksi kontaktit jatkuvat. Jotta Persialahden maiden ongelmat saavat syvyyttä, on pakko tehdä harppaus taaksepäin. Irakin tilanne kertoo Iranin turvallisuuspolitiikasta, joka syntyi jo Iranin islamilaisen tasavallan alkuvuosina. Pian Iranin vuonna 1979 tapahtuneen vallankumouksen jälkeen Irak hyökkäsi Iraniin. Vuosina 80-88 käyty Iran-Irak-sota muokkasi perusteellisesti vallankumouksesta syntyneen Iranin islamilaisen tasavallan turvallisuuskäsitystä. Koko länsi, kaikki arabimaat paitsi Syyria ja myös Neuvostoliitto tukivat Irakia eri tavoin. Pitkässä sodassa täysin yksin jäänyt Iran oppi, että se ei voi puolustautua suorassa vastakkainasettelussa sitä vahvempien valtioiden kanssa. International Crisis Groupin vuonna 2018 julkaiseman raportin Iran's Priorities in the Turbulent Middle East. Kansainvälinen ajatuspaja selittää Iranin turvallisuuspolitiikkaa näin. Iran on pitkään yrittänyt päästä eroon jatkuvasta piiritystilasta ja paikata omaa suhteellista heikkouttaan perinteisen aseistuksen kentällä sillä, että se on rakentanut taistelukumppanien ja sijaistaistelijoiden verkon, jolla se suojelee itseään ulkoisilta uhilta. Iranin turvallisuuskäsitystä kutsutaan etuvartiopolitiikaksi, englanniksi forward defense. Se merkitsee sitä, että sotaa käydään muualla kuin Iranissa, eli alueen heikoissa valtioissa. Juuri niiden alueilla Iran voi kohdata vihollisen taistelukentällä omien sijaistaistelijoidensa tukemana, ilman että sodankäynti vahingoittaa Irania ja sen kansaa. Heikkoja valtioita ovat Libanon, Syyria, Irak ja Jemen. Koska Iran näkee Irakin oman puolustuspolitiikkansa osana, Iranin liittolaiset Irakissa, siis irakilaiset shia-puolueet ja milisijoukot, ovat pitäneet huolta siitä, että Irak ei itsenäisty.
Irakin shia-puolueiden mielestä heille maan asukkaiden enemmistön edustaja on oikeus pitää Irak valvonnassaan. Irakin shia-puolueiden mielestä nämä puolueet voivat hyväksyä vallanjaon maan väestön muun kahden osaan, siis sunnien ja kurdien kanssa, vain jos shiat maan enemmistönä valvovat todella päättäviä elimiä. Tällä hetkellä Irakissa toimii aktiivinen kansalaisyhteiskunta, joka taistelee toisenlaisen yhteiskunnan puolesta. Suuri joukko näitä aktivisteja on surmattu ja Irakissa uskotaan, että heidän nitisteensä löytyvät juuri Iranin tukemien milisijoukkojen keskuudesta. Irakissa on nimittäin noussut esille uudenlainen nationalismi, joka toimii ulkopuolisten sekaantumista vastaan. Näille voimille Iranin luomat milisijoukot ovat pahin vihollinen. Uusi Iranin sidoksessa olevien shia-puolueiden tukema pääministeri al-Sudani ei ole vielä näyttänyt, tekeekö hän todella työtä itsenäisen Irakin puolesta. No niin, tässä on. Kiitoksia paljon mielenkiintoisista analyyseistä ja seuraavaksi Hannu Juusola, ole hyvä. Kiitoksia. 10 minuuttia. Ei toi haittaa tuossa. Okei. Kaikki tietää, mistä alueesta puhutaan. Hyvä. Mun aiheena on Saudi-Arabia, se, että miltä tämä tilanne näyttää Saudi-Arabian kannalta ja mitä sitten on tapahtunut tässä suhteessa Ukrainan sodan aikana. Liisa toi esille joitain aspekteja, joihin mä palaan uudelleen. Jos ajatellaan Saudi-Arabian ulkopolitiikan pitkää linjaa, niin siinä on nimenomaan ollut vuodesta 1945 keskiössä Yhdysvaltojen antama turvatakuut. Tämä on se suuri linja Saudi-Arabian ulkopolitiikassa. Toinen tärkeä elementti on siinä pyrkimys alueelliseen hegemoniaan, ja tämä alue, missä pyritään olemaan toimijan, määritellään suhteellisen rajatusti, eli ennen kaikkea on kysymys Persianlahden alueesta. Se on heijastunut ja heijastuu hyvin voimakkaasti Saudi-Arabian Jemen-politiikassa, ja se näkyy tietysti sitten niissä valtataisteluissa, mitä on käyty Persianlahden yhteistyöjärjestön suhteen kaikki ne vuosikymmenet, kun se on ollut olemassa 80-luvun alusta lähtien. Saudi-Arabia on historiallisesti, jos ei ajatella ihan lähialuetta, niin nimenomaan myös esimerkki tämmöistä status quo-valtiosta. Ja sen suhteen muutos nykyisen kuningas Salmanin valtakaudella ja ennen kaikkea hänen poikansa noustua merkittävään asemaan on vielä suurempi muutos ehkä kuin mitä Turkin suhteen on tapahtunut. Ja se on heijastunut sitten hyvin monessa alueellisessa konfliktissa. Kun tultiin Ukrainan sotaan, niin lähtökohdat sille, eli se, että mitä oli silloin Saudi-perspektiivistä tapahtumassa, mihin sitä peilataan, niin ensinnäkin tietysti tärkeä aspekti on Venäjän kasvava rooli 2015 alkaen alueella. Saudi-Arabia on mukautunut siihen erinomaisesti. Toinen vielä paljon tärkeämpi tekijä on sitten Saudi-Arabian ja Yhdysvaltojen ongelmalliset suhteet. Ne on olleet pitkään ongelmalliset, ne olivat Obaman aikana ongelmalliset. Tässä oli ennen kaikkea kysymys tästä Iranin ydinsopimuksesta, Obaman suhtautumisesta arabikevääseen, mistä Saudi-Arabiassa ei tykätty. Ne olivat paremmat Trumpin kaudella, mutta eivät ongelmattomat. Liisa viittasi tässä 2019 iskuihin Saudi-Arabian öljytuotantolaitoksiin. Saudi-Arabiassa ei jäänyt huomaamatta se, että Trump ei tehnyt siinä suhteessa yhtään mitään. Se, että Saudi-Arabiaan isketään, on aina ollut hyvin tavallaan ehdoton raja Yhdysvaltojen
politiikassa, mihin puututaan, mutta Trump ei tehnyt mitään. Biden peri Obaman kauden ongelmat ja vielä sitten, kun hän vaalikampanjassaan lupasi tehdä Saudi-Arabiasta paariavaltion, niin tilanne ei mitenkään parantunut. Mutta kaiken kaikkiaan Yhdysvaltojen ja Saudi-Arabian välien huononeminen on jo pitemmän ajan trendi. Kolmas tärkeä tekijä, joka limittyy Ukrainan tapahtumien kanssa, on tietysti tämä alueellinen valtataistelu, mikä on liittynyt ennen kaikkea Saudi-Arabian ja Iranin välisiin suhteisiin, mikä tuli esille useammassa puheenvuorossa jo aikaisemmin. Saudi-Arabia on tässä suhteessa noudattanut vähän Erdoganin Turkin mallia siinä mielessä, että ensin pyritään murtamaan status quo, Syyria-politiikka, Jemen-politiikka ja niin edelleen, mutta sitten aletaan reivaamaan takaisin. Ja tämä on heijastunut sitten jonkinlaisessa neuvotteluprosessissa Iranin kanssa, Irakin ja muiden, viimeksi Ranskan ja Jordanian välittämässä prosessissa. Ja neljäs, missä se on heijastunut, on sitten tämä ongelmalliset tai edelleenkin ongelmalliset välit sitten Persialainen yhteistyöjärjestön maiden välillä. Saudi-Arabian konflikti, tulkinta tässä konfliktista on hyvin paljolti samanlainen, ja tämä on meillä kaikkien hyvä pitää mielessä, että meillä on aika lailla yhtenäinen tulkinta tästä konfliktista koko alueella. Me ollaan tavallaan ajatellaan niin, että Ukrainan konflikti on sellainen, joka muutti kaiken, ja kaikkea tulee katsoa sen jälkeen siitä perspektiivistä, että miten suhtaudutaan Ukrainan konfliktiin. Ja tämä on tulkinta, jota ei ymmärretä Lähi-idässä. Sitä ei ymmärrä edes Yhdysvaltojen parhaat ystävät, Saudi-Arabia ja Israel. Eli tämä nähdään Euroopan sotana, ja se ei tarkoita sitä, että sen takia luovuttaisiin kaikista mahdollisista intresseistä. Tämä on tullut hyvin selvästi esille kaikkien näiden valtioiden reaktioissa. Yhdysvaltojen ja Saudi-Arabian suhteet eivät ole parantuneet. Tämä Bidenin viime kesän matka, mihin Liisakin viittasi, ei johtanut läpimurtoon. Yhdysvalloissa oltiin hyvin loukkaantuneita siitä, että Saudi-Arabia ei toiminut siten, että se olisi pyrkinyt estämään öljyn hinnan nousua ja sen inflatorisia vaikutuksia, vaikka oli Yhdysvaltojen välivaalit. Saudi-Arabiassa tämän tyyppinen tulkinta koetaan hyvin loukkaavana. Että heidän politiikkaa ei noudata Yhdysvaltojen vaalikalenterin mukaisesti. Saudi-Arabia ei halua olla Yhdysvaltojen alusmaa. Eli nämä tulkinta näissä suhteista on kovasti erilainen tällä hetkellä näillä kahdella perinteisellä liittolaisella. Saudi-Arabia on YK:ssa yleiskokouksessa tuominnut miehityksen, mutta ei ole ollut valmis pakotteisiin. Ja kun lukee Saudi-Arabian edustajien kommentteja, niin siellä on aika paljon ymmärrystä Venäjän turvallisuusnäkökohtia kohtaan. Usein nousee esille Jemen, eli Jemen vertautuu Ukrainaan. Valtion rajalla oleva epävakaa valtio, jota muut pyrkivät käyttämään hyväksi heikentääkseen sitten Saudi-Arabiaa tai Venäjää. Tämän tyyppistä ajattelua on paljon Saudi-Arabian vaikutusvaltaisissa piireissä. Tavallaan siis olennaista on siis tavallaan, he eivät ole sitä mieltä, että he ovat neutraaleja, mutta he ovat sitä mieltä, että he ovat pyrkineet pitämään balanssin. Persianlahden valtioiden välit, siis arabivaltioiden välit, ovat parantuneet viime aikoina selvästi. Voi olla, että Ukrainan sodan tapahtumat ja Iranin meneminen siinä
selvästi Venäjän puolelle, on vaikuttanut tähän prosessiin, sillä on muitakin syitä, mutta siinä on tapahtunut selvä muutos. Saudi-Arabia pyrkii hyvin voimakkaasti monipuolistamaan suhteitaan, eli toimii täysin eri lailla kuin Iran. Viime aikoina on puhuttu hyvin paljon suhteista Kiinaan, Xiin vierailusta joulukuussa ja siitä, kuinka järjestettiin ensimmäinen Kiinan ja Persianlahden arabivaltioiden ja välinen tapaaminen ja vielä laajempikin arabimaiden ja Kiinan tapaaminen. Tämä on osa tätä pyrkimystä laajentaa. Se ei tarkoita sitä, että oltaisiin luopumassa Yhdysvalloista. Siihen ei ole varaa, koska tämä turvaverkko on edelleenkin fakta. Kellään muulla ei ole mahdollisuutta turvata Yhdysvaltoja. Tämä Iranin ja Saudi-Arabian välinen rauhanprosessi tai liennytys ehkä pikemminkin, niin se on vähän jäähyllä. Siinä on nämä Iranin sisäiset tapahtumat on hyvin merkittävä tekijä siinä ja myös sitten tietysti se, että Venäjä on niin selvästi, Iran on niin selvästi Venäjän puolella. Näillä on selvä vaikutus sitten Saudi-Arabian mahdollisuuteen ja haluun edetä tällä tiellä. Kiitoksia. 10 minuuttia tulee täyteen. Okei, kiitoksia paljon Hannulle ja kiitoksia kaikille panelisteille todella kiinnostavista näkökulmista. Meillä on paljon puhuttavaa. Mä ajattelin avata ehkä sellaisella kysymyksellä, mihin Hannu tässä jo vähän viittasi, eli siis tämä eriävä näkökulma tähän Venäjän hyökkäyssotaan Ukrainassa, mikä monissa Lähi-idän maissa tulee heti ilmeiseksi. Miltä se näyttää, sanotaan johdossa ja mediassa? Euroopassa on nyt hyvin yhtenäinen narratiivi tähän, että mistä on kyse. Venäjä on hyökännyt yksipuolisesti Ukrainaan. Kyseessä on laiton hyökkäyssota ja sen onnistuminen uhkaisi sitten kansainvälistä järjestystä perinpohjaisella tavalla. Niin miltä tämä näyttää Turkissa, Iranissa, Saudeissa, niin kuin mediassa ja julkisessa keskustelussa? Mitkä on ne keskeiset asiat, mitkä on erilaisia tähän läntiseen näkökulmaan? Joo, aloitan Turkista. Tässä Hannu viittasi siihen, että tämä konflikti kehystetään Saudi-Arabiassa hyvin eri tavalla. Ja Hannu puhuu siitä, että vaikka Venäjän nähdään hyökkäjänä ja se sinällään tuomitaan, niin sitten sen alla on hyvin erilainen keskustelu. Ja tämä kuulosti kyllä hyvin samanlaiselta kuin se keskustelu, mitä Turkissa käydään tästä konfliktista. Alusta asti on ollut ikään kuin kaksi linjaa. Virallinen Turkki tuomitsee tämän hyökkäyksen ihan samalla tavalla kuin se vuonna 2014 tuomitsi Krimin valtauksen, mutta sitten jos kuunnellaan esimerkiksi näiden keskeisten Turkin ulkopolitiikan ideologien, kuten presidentti Erdoganin neuvonantajan Ibrahim Kalinin tekstejä ja puheita koko tältä ajalta, niin hän hyvin usein sitten tämän ikään kuin tämän pintatason tuomitsemisen jälkeen lähtee keskustelemaan tai vie keskustelua siihen suuntaan, että länsimaat kokonaan kieltäytyy puhumasta siitä pitkästä linjasta sieltä 90-luvulta tähän hetkeen ikään kuin sellaisesta mekanismista, joka tämän nykyisen konfliktin taustalta löytyy. Ja sen jälkeen hän tulee sitten tähän Turkin nykyjohdon lempiteemaan, että kylmän sodan päättymisen jälkeen Yhdysvallat pyrkii rakentamaan tämmöisen pyramidimallisen maailmanjärjestyksen, jossa se on ainoa suurvalta ja jossa muut joutuu hyväksymään tämmöisen kakkosstatusvaltioasetelman, ikään kuin seuraava poras, ja sitten sen jälkeen hierarkiassa on vielä pienempiä valtioita. Ja näissä Kalinin puheenvuoroissa kritisoidaan hyvin paljon sitä, että länsimaissa ei haluta tätä asiaa ollenkaan noterata tai keskustella, ja että siellä vaan leimataan Putin hulluksi, ja että näitä asioita ei ikään kuin käsitellä. Ja tämä on sitten ikään kuin ponnahduslauta
sille ajatukselle, mihin jo viittasin omassa puheenvuorossani, että Turkki haluaa, Turkissa ikään kuin luetaan näitä Putinin puheita siitä perspektiivistä, miten he itse haluaa maailmaa hahmottaa. Ja silloin he tulee nimenomaan siihen, että siellä on hyvin perustavanlaatuinen tuntemus siitä, että Turkki on marginalisoitu, että se on liian pienessä roolissa, että länsimaat on rakentanut kansainvälisen järjestelmän, joka palvelee vain länsimaita. Ja tämä on hyvä huomata, että tämä menee paljon yli tämän Erdoganin regiimin. Siellä on iso joukko sekulаарinationalisteja, perinteisestä kemalistisesta linjasta olevia ulkopolitiikan tulkitsijoita, jotka jakaa tämän käsityksen, vaikka he ei välttämättä jaa tätä Erdoganin islamistista tai islamilaista luentaa Turkin roolista maailmassa. Tämä on ollut niin kuin leimallista, tai tämä on mun mielestä se suurin ero, että vaikka se hyökkäys tuomitaan ja vaikka Turkin omissa intresseissä on se, että Ukraina pysyy itsenäisenä valtiona, sen takia se sitä tukee droneilla ja muilla aseistuksella, jotta ei Venäjä kasva liian suureksi mahdiksi Mustalla merellä, niin silti heillä on koko ajan tämä ikään kuin tämän maailmanjärjestyksen kritiikki ja näiden Yhdysvaltain hegemoniapyrkimysten kritiikki tässä niin kuin tulkintakeyksen taustalla. Kiitos. Iranista, mitkä asiat on erilaisia läntiseen narratiiviin verrattuna, niin hyvin monet asiat niin kuin yleisestikin Iranin mediassa. Kyllä siis iranilaismediassa valitellaan ukrainalaisten kärsimystä ja tosiaan vastustetaan sotaa, mutta kyllä kritiikki kohdistuu vahvasti NATOon ja länteen. Ja iranilaiset myös korostaa sitä, että miten länsi aseistaa Ukrainaa ja osaltaan pahentaa sotaa, ja syyttävä sormi kyllä kohdistuu vahvasti länteen eikä Moskovaan. Joo, no mä sanon ihan pari-kolme asiaa. Ensinnäkin mä luulen, että Lähi-idässä monille tämä Ukrainan ja Venäjän sota on vähän tämmöinen eurooppalainen rajakahakka, jota ne ei ymmärrä siis semmoisena maailmaa täysin jakavana asiana, että se on meidän Euroopan ongelma. He ei oikein ymmärrä, minkä takia heidän pitäisi kaikki asiat muuttaa sen perusteella. Ja toinen, mun mielestä tähän liittyy semmoinen uusi länsi-itä-käsitys, että Venäjä on tietysti niin eurooppalaisesta näkökulmasta kuulunut aina itään, mutta jollain siinä on tämmöinen uusi ryhmittyminen. Ja sitten mun mielestä pitää muistaa, että Lähi-idän yhteiskunnista ne yhteiskunnat, jotka ovat lähimpänä meitä, ovat siis Libanon ja Iran. Ja siis myös tämä on semmoinen asia, jonka niin kuin Iranin kansalaisyhteiskunta ei varmasti onnistu samaistumaan Venäjää eikä näistä ongelmaa niin kuin siitä näkökulmasta, koska heidän tavoitteensa on niin kuin paremminkin meidän tyyppinen yhteiskunta ja nämä kansalaisoikeudet siis joo. Ja sen takia niin kuin tämä asia mun mielestäni nähdään hyvin eri tavalla siis Iranin kansalaisyhteiskunnan ja valtion taholta. Ja siis mä muistan, kun mä 90-luvulla niin tapasin näitä sen aikaisia uudistajia, niin he käytti semmoista käsitettä kuin oriental despotism, eli siis itämainen niin kuin yksinvalta. Ja mä luulen, että tämä on asia se, joka niin kuin tietynlaiset Lähi-idän yhteiskunnat näkee, samaistuu myöskin Venäjällä. Sehän on eräänlainen oriental despotism, vaikka sijaitsee Euroopassa, ei yksinään Euroopassa. Et siis mä luulen, että tämä Lähi-idän yhteiskuntien kehittyneimmät kansalaisyhteiskunnat ymmärtää myöskin tämmöisen yhteiskunta-analyysin tasolla nämä suuret eroja, niin kuin samaistuu niin kuin siinä suhteessa länteen. Joo, mulla ei ole muuta sanottamaa tästä. Aika vähän lisättävää. Tässä on nämä useimmat aspektit tullut hyvin voimakkaasti jo esille. Korostuu nimenomaan tämän tyyppinen ajattelu, jossa
koetaan läntiseksi ylimielisyydeksi se, että yhtäkkiä yksi sota on niin tärkeä. Samoin korostuu Saudi-diskurssissa se, että Yhdysvallat ei ole auttanut Jemenissä. Yhdysvallat on varmasti auttanut Jemenissä, mutta ei Saudi-perspektiivissä suinkaan tarpeeksi. Eli tämän tyyppistä, että miksi meidän pitää nyt sitten luopua kaikesta, kun meidän puolesta ei ole luovuttu. Samoin korostuu se, että mikä tuli esiin yleiskokouksen äänestyksessä vasta liittyen Palestiinan konfliktiin, Israelin-Palestiinan konfliktiin, niin siinä länsi ei tukenut Palestiinan kysymystä, ja tämä koetaan hyvin suurena kaksinaismoralismina, että miksi sitten miehitystä ei vastusteta kaikkialla. Tämän tyyppiset aspektit on hallitsevia. Ei Saudi-diskurssissa pelkästään, vaan hyvin laajalti koko arabimaailmassa. Joo, kiitos näistä kommenteista. Tästä oikeastaan päästään nyt tähän, kuulen paljon yhteisiä ääniä siis tästä tyytymättömyydestä status quohon Lähi-idässä ja tietynlaisen näkökulmaan maailmanjärjestyksessä, joka on Yhdysvaltain johtama ja joka natisee liitoksissaan, jota pyritään haastamaan. Tässä tuli esiin, että sekä Saudit että Turkki on pyrkinyt aktiivisesti haastamaan tätä status quota, mutta sitten myös reivannut vähän takaisinpäin sitten, koska Yhdysvaltojen kanssa hyvät suhteet on edelleen sellaiset, mitkä kannattaa pitää yllä. Onko mahdollisuutta, että Iran tekee vastaavaa liikettä? Eli nyt tässä on otettu askel niin kuin Venäjän suuntaan status quon heiluttamisessa. Onko mahdollisuutta, että Iran reivaa takaisin tai että on keinoja kannustaa sitä siihen? Millä tavalla tähän status quon ravistelemiseen kannattaisi ehkä lännessä suhtautua? Niin, voi sanoa ainakin, että Iran ei ehkä ole ollut status quo-valtio käyttäytymiseltään. Mitä lännessä voidaan tehdä, niin toki se, mitä me haluttaisiin nähdä, olisi, että Iran palaisi tähän ydinsopimukseen ja sitä kautta me saataisiin Iran tuotua takaisin tähän niin kuin yhteyteen ja keskusteluyhteyteen lännen kanssa ja pois sieltä eristyksistä, missä esimerkiksi ne ihmisoikeusloukkaukset, mitä siellä tehdään, niin se, mitä niiden suhteen voidaan tehdä, on hyvin vähäistä meidän puolesta, jos ei ole olemassa mitään suhteita, jos ei ole olemassa mitään, niin kuin enää mitään keppiä, koska kaikki on jo käytetty. Että se, että toivottaisiin toki, että me saataisiin luotua Iraniin hyvä keskusteluyhteys ja Iran takaisin osaksi vaikka globaalitaloutta ja vastuulliseksi kansainväliseksi toimijaksi. Että tämä JCPOA-neuvottelut on ehdottomasti se keino, mikä toivottavasti niin kun, tulee taas relevantiksi. Kiitos. Jos mä voin jatkaa, niin koko tavallaan kylmän sodan jälkeisen ajan meillä on ollut iso ongelma Iranin sitomisessa alueelliseen tavallaan turvallisuusrakenteisiin. Se on ollut pysyvä ongelma. Obaman pyrkimys 2015 niin tiedosti tämän ongelman, tai siinä oli taustalla tämän ongelman tiedostaminen, ja siihen liittyy myös ajatus siitä, että jollain lailla Iranilla on legitiimejä intressejä, turvallisuusintressejä ja muita intressejä, ja nämä tulisi ottaa huomioon. Ja tämä oli jo osittain taustalla siinä, että Yhdysvallat oli tähän sopimukseen valmis. Tämä aiheutti paljon pelkoa arabimaailmassa, ennen kaikkea Persianlahden alueella, siksi että tavallaan sisäänrakennettu pelko on se, että Yhdysvallat siinä vaiheessa Yhdysvallat syrjäyttää arabivaltiot ja palaa siihen Shahina järjestelmään, jossa Shahi oli se Persianlahden turvaaja. Tämä on tietysti liioiteltu pelko, mutta kertoo hyvin paljon siitä, miten ajattelu kulkee. Iran on tosiaan, niin kuin Emmi sanoi, niin on ollut aina, tai siis koko islamilaisen tasavallan historian ajan valtio, joka on haastanut tätä alueellista järjestelmää, ja sitä perusrakennetta ei varmasti helpolla muuteta. Sen tavallaan reivaaminen on varmasti mahdollista. Siihen liittyy muun muassa tämä kysymys siitä, että
mikäli olen oikein ymmärtänyt iranilaisen yhteiskunnan sisäisiä keskusteluja, varsinkin tämän Ukrainan sodan alkuvaiheessa, jolloin tämä virallinen linja ei ehkä ollut vielä niin valmis, niin siellä oli paljon Ukrainaa ymmärtäviä näkökulmia. Koska Iran on näistä aluevaltioista, joista nyt tässä puhutaan, niin ainoa, jolle Venäjä on kolonialistinen valtio, jolla on tätä kolonialistinen historia taustallaan, ja sitä kautta tavallaan sisäistä ristiriitaa hyvin voimakkaasti tässä politiikassa suhteessa iranilaisten vahvoihin identiteettikysymyksiin 1800-luvulta lähtien, ja sitten tämä nykyinen aika kapean klikin muodostama jyrkkä politiikka. Ja tämä mun mielestä tarjoaisi jonkinlaisen pohjan siihen, että Iranin käytöstä voitaisiin muuttaa ajan myötä. Helppoa diplomatiaa se ei ole. Haluaako joku muu vielä kommentoida? No, voin kommentoida vain lyhyesti sen, että tässä on tietysti mielenkiintoinen aspekti koko ajan se, että minkälaista ulkopolitiikkaa ja minkälaista roolia omalle valtiolleen laajat kansanjoukot mahdollisesti haluaisi näissä maissa, ja mikä sitten taas on regimin käsitys siitä. Ja alueen valtioillehan on ollut tyypillistä tämmöinen tietynlainen legitimiteettivaje ja ikään kuin ristiriitaiset käsitykset siitä, mikä se rooli tulisi maailmassa olemaan, ja tätä keskustelua käydään varmaan jatkossakin, mutta se on aina sitten se, me voidaan ymmärtää ikään kuin se kulloinenkin valtablokki, mikä on sen laajuus, paljonko se ikään kuin edustaa kansanjoukkoja, ja sitten mikä on sen materiaalis-ideologinen ikään kuin se perusnäkymä maailmaan ja tulkinta ulkoisista kehityksistä, niin tämä on sitten se välittäjätaso, millä ne ulkoiset uhat ja mahdollisuudet ikään kuin vastautetaan kussakin maassa. Ja jos nyt Turkista sanotaan, niin semmoinen valtablokki on mahdollinen jatkossa, joka suhtautuu taas jollakin tavalla eri tavalla tähän kuin se kuva, minkä mä oon tänään Turkista maalannut. Mutta ei ole mitenkään selvää, että minkälaisen prosessin kautta ja josko lähiaikoina sellainen sitten tapahtuisi. Yksi sellainen tietysti tähän sotaan liittyvä hyvin negatiivinen seuraus on tämä Iranin ydinohjelmaan liittyvien neuvottelujen käytännössä katkeaminen. Toisten mukaan se on jo kuollut juttu, toisten mukaan se on koomassa, mutta voidaan elvyttää, en tiedä, mutta joka tapauksessa se on ilman muuta merkittävä uhkakuva, kun ajatellaan tulevaisuutta nyt sitten lyhyellä tähtäimellä ja keskipitkällä tähtäimellä. Että tavallaan tämä Iranin sisäinen kehitys ja sitten se, että Iran on niin selvästi Venäjän puolella Ukrainassa, muodostaa sen tyyppisen kehikon, josta johtuen on hyvin vaikea kuvitella, että päästäisiin näissä neuvotteluissa eteenpäin, että nämä kysymykset pystyttäisiin erottamaan toisistaan, ja se on ilman muuta hyvin vaarallinen koko aluetta ajatellen. Joo, ole hyvä. Se mikä nyt, mä olen huomannut näinä päivinä, niin siellä on nostaa päätään tämmöinen 90-luvun kansalaisyhteiskunta, reformistien tukijat, ja ne on siis niin kuin, he esimerkiksi tässä vaiheessa niin kuin eivät hyväksy sitä, että vallankumouskaartit julistetaan Euroopan taholta terroristisiksi järjestöksi. Ja mä luulen, että siinä taustalla, että sehän on asevelvollisuukseen perustuva armeija. Ja niin kuin se nähdään, niin kuin, että siellä on tämmöinen kansalaisyhteiskunnan näkökulma, jota niin kuin nämä erilaiset Iranin yhteiskunnassa toimivat elementit niin kuin yrittää nostaa esille. Mä nyt sanoisin vielä, että tämä nyt ei tämän turvallisuuspoliittiseen asiaan, mutta siis yleensä
koko tämä yleinen mielipide lännessähän on hyvin paljon kohdistunut siis näihin naisiin. Mutta siellä on niin kuin hyvin, on tärkeää muistaa, että tämä hyvin rikas ja pitkään toiminut kansalaisyhteiskunta, jossa on hyvin erilaisia elementtejä. Ja esimerkiksi nämä kapinat, niitähän on ollut esimerkiksi tämä naisten kapina alkoi 2017 hijabia vastaan. Siellä oli erilaisia alueellisia kapinoita, että siis sitä on ollut koko ajan kaikenlaista liikehdintää. Että mä tarkoitan, että iranilaisille on tärkeää mun nähdäkseni nimenomaan, että miten tässä mennään yhteiskunnassa eteenpäin. Mä en tiedä, kuinka monet ihmiset siellä todella ajattelee tämmöisiä, siis kansalaisyhteiskunnassa tämmöisiä niin kuin turvallisuuspoliittisia ja maailmoita jakavia niin kuin, yksiköitä. Okay. Onko Emmillä vastausta tähän, kuinka moni ajattelee näitä? No, en nyt siteraa mitään galluppeja, joita Iranissa toki myöskään ei voi tehdä, mutta vaan jatkona tähän, mitä Liisa sanoi, että Iran tosiaan on hyvin moninainen, moniääninen yhteiskunta ja siellä kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin kuin sanoin, että siis kansainväliset suhteet myös, niihin vaikuttaa myös tämä protestiliike ja kansalaisyhteiskunnan tila ja hallinnon vastaus näihin protesteihin. Mutta siis haluan korostaa vielä tämän edessä häämöttävän johtajavaihdoksen merkitystä sille, että missä tilassa Iran on tällä hetkellä. Että on nähtävissä selvästi se, että nämä tällaiset hyvin tiukan linjan konservatiivit haluaa varmistaa sen, että he ovat hyvissä asemissa siinä vaiheessa, kun tämä nykyinen korkeajohtaja ei ole enää paikalla. Että jotenkin, ja tämä on niin kuin hyvin monisyinen, monitahoinen tämä Iranin tila sekä kansainvälisesti että sitten Iranin yhteiskunnan tila. Kiitos. Jos me tästä vielä hetkeksi jäädään tänne turvallisuuspolitiikan turpoon syvään päätyy, tässä nyt avautuu tämmöinen ikävä ketju, millä on paljon spekuloitu, eli jos Ukrainan sodan yksi sivuvaikutus on tämä, että Iranin ydinohjelmasta käytävät neuvottelut on nyt umpikujassa, jota on hirveän vaikea avata, niin on sillä spekuloitu tästä ydinproliferaatiosta, eli Saudien tarpeesta sitten vastaavasti käynnistää ydinohjelmaa. Mä en tiedä, onko Turkissa spekuloitu tämmöisellä, mutta tämmöinen uhkakuva välillä esitetään, miten realistisena te pidätte näitä pelkoja ja mitkä on ne vastavoimat tälle Lähi-idän ydinkilpailun syntymiselle? Saudi-Arabia on varmasti se valtio, josta siitä on puhuttu pisimpään ja se ei ole uusi asia tämä ajatus ja varmasti on niin, että Saudi-Arabia, siellä on Venäjän tukema ohjelma, siviilikäyttöinen, niin jossain vaiheessa tekee päätöksen siitä, että luodaan valmius samalla lailla. Se riippuu tietysti osittain Iranin politiikasta, kuinka pitkälle Iran menee tässä. Mutta kyllä se on ihan realistinen uhkakuva, että mennään tähän suuntaan tämän konfliktin pahentuessa, jos Iran vetäytyy tästä ydinsulkusopimuksesta niin kuin on uhannut ja niin edelleen. Suurempi uhka lyhyellä tähtäimellä on varmasti sitten alueellinen konflikti tähän liittyen. Se on se, mikä tulee ensin ennen kuin ollaan tässä kilpailussa. Niin, minulla on se käsitys, että Saudit yrittää kovasti jo kiinalaisten kanssa erinäköisiä ballistisia ohjuksia kehitellä ja vastata sitten sillä tavalla niihin Iranin muodostamaan uhkaan. Turkissa jonkun verran flirttaillaan tällä ydinaseajatuksella. Se on osa sitä laajempaa keskustelua, missä joka viikko he lanseeraa jonkun uuden, niin kuin he nimittää näitä, paikallinen ja kansallinen aseteknologia. He pyrkivät näitä koko ajan kehittämään ja se kanssa
perustuu viime kädessä siihen, että halutaan ikään kuin irtautua siitä napanuorasta länsimaihin, mutta vielähän Turkkikaan ei ole siinä pisteessä ja sen takia se esimerkiksi kovasti haluaa näitä F-16-hävittäjiä Yhdysvalloilta. Ilman muuta Turkissakin niin Irania pidetään jonkunnäköisenä potentiaalisena uhkana ja Turkkihan on koko ajan kovasti lähtenyt siitä, että tämä ydinsulkusopimus oli positiivinen kehityskulku ja siihen pitäisi mahdollisimman nopeasti palata. Ja Turkkihan on muun muassa tässä matkan varrella niin auttanut Irania näiden pakotteiden kiertämisessä aika kiitettävästi. Alright, kiitoksia. Saanko mä tuohon vielä yhden aspektin? Ota ihmeessä. Lyhyesti. Oliko se Emmi vai Liisa, joka korosti sitä, että Venäjän roolia, potentiaalista roolia Iranin aseistajana. Tämä on yksi sellainen, mitä seurataan hyvin tarkasti, se, että mitä Saudeista esimerkiksi, mitä Venäjä, mihin tämä johtaa, johtaako se sitten lisääntyviin asetoimituksiin, jotka liittyy ohjusjärjestelmiin, tehokkaampiin ilmatorjuntajärjestelmiin, kyberkykyyn, tiedusteluun liittyviin yhteistyöhön ja niin poispäin. Tämä varmasti vaikuttaa hyvin paljon sitten, ja Venäjällä on siinä hyvin vaikea valinta, jossa liittyy sitten Venäjän suhteet muihin valtioihin, Saudeihin, Israeliin ja niin edelleen. Tavallaan tämä Saudi-Arabian neuvottelutarjous Iranille niin myöskin liittyy tähän. Mä en tiedä, osa siitä on varmasti ehkä propagandaa, se haluaa esiintyä sellaisena järkevänä maana. Mutta totta kai siis Iranin tämä hyökkäys, josta mä mainitsin niin alustuksessa, niin oli kyllä valtava viesti. Siis se kertoo, että Iran sillä kertoo, että jos me halutaan, niin me tuotaan teidän rikkauden lähde. Me ei haluta, me halutaan neuvotella. Että siis tavallaan Iranin viestit ovat hyvin raskaan sarjan viestiä tietenkin, mutta sehän liittyy myöskin tähän. Ja totta kai siis mun mielestäni koko Lähi-Itä on semmoisen uudelleen ajattelun niin ajatuspaja tällä hetkellä, että missä mennään ja mihin suuntaan ollaan menossa ja ketkä on liittolaisia, ketkä on vihollisia. Että sen takia että on niin vaikea sanoa jotain selkeätä ja yksinkertaista. Näinhän se on. Kiitoksia. Voitaisiin ottaa kysymyksiä, jos teiltä löytyy yleisöstä niitä. Sanokaa vaan, tai esittäytykää ihan lyhyesti ennen kysymystä. Joo, Markku Kangaspuro Aleksander-instituutista. Vaikka kenenkään varsinainen teema ei ollut Israel, niin se on mainittu monta kertaa ja nyt en malta olla kysymättä tästä Israelin oletetun ydinaseen roolista nyt tässä koko ydinaseiden leviämis- ja prosessissa tai halukkuudessa, muiden maiden halukkuudessa hankkia se, mutta ehkä voisitte kommentoida muutenkin tätä. Uskon, että sieltä löytyy asiantuntemusta tässä Ukrainan sodan suhteen, että Israelin aika mielenkiintoista roolia. Kiitos, tosi kiinnostava kysymys. Otetaan sieltä. Joo, Maria Serenius. Nyt nämä 3 alueellista suurvaltaa, Turkki, Saudi-Arabia ja Iran, ovat saavuttaneet tämän nykyisen aseman aggressiivisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan avulla. Ja ne ovat hyvin voimallisia tässä harjoittamaan tätä voimapolitiikkaa. No, ne ovat kaikki, tai Saudi-Arabia vähiten länsivastaisia ja Venäjä-myönteisiä. Nyt kun kansainvälinen järjestelmä on pikkuhiljaa murenemassa ja globaali etelä haluaa enemmän valtaa ja huomiota. Miten te näette, että nämä 3 valtiota, mikä on niiden ambitiotaso alueellisella ja globaalisella tasolla suhteessa vaikutusvaltaan ja johtajuuteen? Kiitos.
Kiitos paljon. Otetaan vielä yksi kysymys tähän ja sitten annetaan tilaisuus vastata ja sitten jatketaan tälle muutama puheenvuoro vielä. Olkaa hyvä. Joo, kiitos. Juha Mäkelä Puolustusvoimien tutkimuslaitokselta. Ensin yksi kommentti lyhyesti, niin ehkä on syytä tuoda hiukan yksi aspekti on myös tuo asevienti ja asekaupat. Eli Lähi-idässä maat tottui siihen, että Yhdysvallat toimi turvallisuuden takaajana. Ja niin kuin panelistit toi ilmi, niin 2015 Venäjä on ottanut tätä roolia koko ajan. Se on saanut asemarkkinoita auki Lähi-itään. Ja nyt kun katsoo raadollisesti Ukrainan sotaa, niin Venäjällä on eniten menetettävää. Eli tuskin on ihan selvää häviä voittajatilannetta, mutta sitä mukaan kun kaikki maat huomaa, että Venäjän aseteknologia ei ole kehityksen kärjessä, se on riippuvainen läntisistä komponenteista, niin maat alkaa hiljalleen tehdä pesäeroa siihen ja he hakee korvaavia maita asetoimituksiin. Lähi-idässä sitä on tapahtunut jo niin, että Etelä-Korea on saanut kauppoja aikaan, Kiina valtaa markkinoita ja sitten merkittävää on ehkä se, että alueellisella tasolla tämä on tuonut nämä maat yhteen, eli Turkki on vastineena rahallisesta avusta alkanut toimittaa aseita Emiraatteihin. Saudi-Arabia näkee sen myös hyödyllisenä. Eli Venäjän osakkeet ei pelkästään Lähi-idässä, mutta myös Afrikassa riippuu hyvin paljon siitä, miten Venäjä profiloituu ja mikä on sodan lopputulos. Mutta yksi detallikysymys, ja sen osoittaisin professori Juusolalle. Näettekö, että Israel on valmis nykyhallituksella eskaloimaan ja tekemään sotilaallisia iskuja, jos tuohon ydinsopimukseen ei päästä? Eli onko tuo Ukrainan sota, niin hillitseekö se Israelin toimintaa vai onko sillä Israelille mitään merkitystä? Kiitos. Kiitoksia kysymyksistä teille kaikille. Annetaan paneelille, kuka haluaa aloittaa. Jos se puoli siellä on Israelin asiantuntijoita, moderaattori ja Hannu, niin aloittakaa Israelista. Mä annan Hannun nyt kommentoida, mä vaan moderoin. Sä oot niin moderni. Joo, ei helppoja kysymyksiä. Markulle ensin Israelin merkityksestä, Israelin ydinase. Se on ollut olemassa niin kauan, että sillä ei tavallaan ole niin kuin lyhyellä tähtäimellä lähimenneisyydessä sellaista suurta merkitystä. Totta kai se on tavallaan oikeuttava tekijä. Se on aina koettu ongelmaksi 60-luvulta lähtien, kun sitä luotiin, ja se, että Yhdysvallat salli sen Kennedyn kaudesta lähtien toteutua. Ja sillä lailla se vaikuttaa ilmapiiriin, mutta se ei sillä lailla tavallaan ole, se on niin vanha ja vakiintunut asia, että sillä ei ole sillä suurta merkitystä. Iranin ydinohjelman tausta on ennen kaikkea muualla ja Yhdysvaltojen tulemisella rajoille ja niin edelleen. Israel on hyvä esimerkki siitä, että sekin, joka on tavallaan länsimaiseksi mieltyvä valtioalueella, niin miten se kokee tämän tilanteen erilaiseksi. Ja yleisesti Israelin politiikkaa, sitä, että sekin on pitänyt vähän niin kuin istunut kahdella tuolilla, on selitetty sen tarpeella koordinoida Venäjän kanssa toimintaa Syyriassa, ja se on varmasti yksi aspekti. Toinen on se, että Israelissa on hyvin suuri venäläinen väestö, jonka täytyy ottaa huomioon siinä. Kuulemma suurin osa on Ukrainan puolella, en tiedä, näin väittävät. Mutta joka tapauksessa on fakta. Ja sitten täytyy muistaa se, että Israelin politiikka on siirtynyt hyvin voimakkaasti siihen suuntaan, että kaikkiin tällaisiin voimamiehiin suhtaudutaan vähintäänkin ymmärtävästi. Eli siinä voi olla taustalla muitakin tekijöitä kuin puhtaasti strategisia tekijöitä. Mutta varmasti tämä Syyria-kysymys on se suurin yksittäinen tekijä, joka selittää Israelin politiikkaa. Israelkin tasapainoilee. Voi olla, että jos Iran
Venäjä lisää aseistustaan Iranille, niin Israel uhkaa sitten lisätä toimintaa Ukrainassa. Tämän tyyppisistä neuvotteluista tai keskusteluista on huhuiltu, vaikea sanoa mikä on totta. Olisiko Israel valmis, tämä liittyy Juhan kysymykseen, olisiko Israel valmis eskaloimaan? Voi olla, että Israelilla ei vielä ole kunnon valmiutta siihen ja se pyrkii ensisijaisesti toimimaan sitten muuten. Tämä oli tällainen varoitus, mikä nyt oli, ja se saattoi olla myös Yhdysvallat antoi tapahtua, jotta se tavallaan antaisi Israelille jotain, jotta se ei tekisi enemmän. Tavallaan Israel ja Yhdysvallat eivät ole samalla sivulla tässä suhteessa. Yhdysvallat haluaa edelleenkin neuvotella ja tulkitsee tilannetta sillä lailla, että Iranin ydinasevalmius ei välttämättä vielä ole se suurin ongelma tai se ratkaiseva ongelma, vaan vasta sitten kun mennään siitä eteenpäin, Israel näkee tilanteen toisin. Että Israel joutuu joka tapauksessa neuvottelemaan hyvin paljon Yhdysvaltojen johdossa siinäkin vaiheessa, kun sillä on valmius. Mä luulen, että Iranille jotenkin hyökkäys Israeliin olisi tämmöinen viimeinen keino, jos se todella tuntee olevansa niin kuin mahtavan uhanalaisena, niin Israel on siellä alueella, se on lähellä. Ja se voisi olla se viimeinen keino, jota hän pitää niin kuin vain varalla. Ja sitten esimerkiksi Israel on hyökännyt valtavan useasti niin kuin Syyriassa olevia Iranin joukkoja vastaan. Ja ne vastaukset on ollut hyvin maltillisia, koska se on tavallaan Iran tietää, että siinä on tämmöinen hyvin, hyvin herkkä asia ja pitää olla varovainen siinä. Mutta ennen kaikkea siis totta kai Iran myöskin muistuttaa, että Israelhan on ollut ydinaseet jo hyvin pitkään ja nimenomaan Israel on tehnyt myöskin hyökkäyksiä Iraniin ja siitä huolimatta Iran ei ole niin kuin puuttunut tähän askeleen, koska mä korostan, että puuttuminen Israelin asein Iranille on viimeinen keino. No, jatkan tuosta. Iranissa tietysti Israel on Yhdysvaltain rinnalla niin kuin suurin vihollinen ja Israelin läsnäolo Iranin rajojen tuntumassa on lisääntynyt aika paljon lähivuosina nimenomaan näiden 2020 solmittujen Abraham-sopimusten myötä ja myös Azerbaidžan Iranin pohjoispuolella on nykyään hyvin läheisissä suhteissa Israelin kanssa ja tämä huolestuttaa suuresti Irania eikä ihan syyttä niin kuin tämä juuri äskettäin tapahtunut hyökkäys Isfahanin tällaiseen asetuotantolaitokseen todistaa, että siis kyllä Israel huolestuttaa Irania todella paljon ja puhutaankin, että tämä niin kuin Iranin ja Israelin varjosota on kiihtynyt tässä niin kuin viimeisen parin vuoden aikana, mikä on tietysti huolestuttava kehitys, että jos siinä on riskiä eskalaatioon, niin se ei ole hyvä uutinen. Sitten voisin kommentoida kysymystä siitä, että onko näillä mailla ambitiota tällaiseen niin kuin globaaliin johtajuuteen, niin Iran julistaa olevansa vastarinnan akselin johtaja. Iran vastustaa Israelin toimintaa tai sionistisen entiteetin toimintaa Palestiinassa ja Iran etsii epätoivoisesti ystäviä ja liittolaisia ympäri maailmaa, muun muassa Venezuela ja Nicaragua latinalaisesta Amerikasta on Iranin kumppaneita ja nykyhallituksen ulkoministeri on myös tehnyt matkoja Afrikkaan. Viime vuonna hän teki Afrikan kiertoa, jossa kävi Malissa ja Chadissa ja Tansaniassa ja nyt ihan viime päivinä Mauritaniassa. Ja ehkä globaali johtajuus nyt ei ole, olisi vähän liioittelua, mutta joka tapauksessa niin kuin etsitään liittolaisia globaalilla tasolla ja ketkä sitten onkaan valmiita, ehkä nyt voisi käyttää tällaista termiä kuin tällaisen vähän niin kuin kansainvälisen yhteisön tarkkailuluokan oppilaat, jotka sitten löytää toisensa, että Iran kyllä yrittää löytää ystäviä mistä vain. Kiitos. Voisin muutaman
muutaman kommentin tuohon Maria Sereniuksen kysymykseen siitä, että mitä alueellisia ja mahdollisesti laajempikin ambitioita näillä mailla on. Yksi perspektiivi tähän on se, että me voidaan erotella nämä väestöjättiläiset, siis Turkki, Iran, Egypti, on niitä todella suuria maita, jos me katsotaan väkilukua ja sitä kapasiteettia siellä regiimien taustalla. Ja ne on myös nämä 3, on ne, joilla on tämä imperiaalinen ja sivilisaatiollinen, ikään kuin sivilisaation ja imperiumin yhdistelmä siellä taustalla. Ja Iran on tässä tietysti omanlaisensa tapaus sen takia, että tämän islamilaisen vallankumouksen jälkeen se on ollut lähtökohtaisesti niin kuin valtioidentiteetiltään revisionistinen alueellisesti, mutta nythän se tulkintakamppailu käydään koko ajan siitä, että onko se nykyään sitten puolustuksellista ikään kuin tämä vastarinta. Toinen mielenkiintoinen piirre on se, että Turkki, joka aikanaan oli status quo-valtio ja ikään kuin länsimaiden leirissä, niin on jollakin tavalla pyrkinyt varastamaan sitä Iranin roolia tällaisesta ikään kuin vastarinnasta. Ja tämä on tietysti hyvin mielenkiintoinen kehityskaari. Ja se aika näyttää sitten, että ylittääkö tämä niin kuin Erdoganin aikakauden Turkissa. Joka tapauksessa Turkilla on ilman muuta alueellisia ambitioita. Oikeastaan kysymys on vain siitä, että millä tavalla ja minkälaisen valtioidentiteetin sisällä nämä ambitiot pyritään toteuttamaan. Siellä on toki edelleen tämä paljon pidättyväisempi niin sanottu tasavaltalainen strateginen kulttuuri olemassa, ja siellä on puolueita, jotka sitä periaatteessa edustaa. Oppositiossa on paljon ryhmiä, jotka on koko ajan kritisoinut tätä aggressiivista interventionistista aluepolitiikkaa näihin naapurimaihin. Mutta kyllä mä silti sanoisin, että me ei palata Turkin osalta sellaiseen ikään kuin Turkin rajojen sisälle pidättyvään valtioidentiteettiin enää seuraavien sukupolvien aikana, vaan nämä ambiot on kyllä todennäköisesti läsnä muodossa tai toisessa niin kuin pitkällä aikavälillä. Kiitoksia. Tässä oli pari kysymystä. Vielä ehditään ottaa takarivistä. Olkaa hyvä. Hei, minun nimi on Manja Al-Khatib ja olen Suomi-Syyria-ystävyysseurasta. Haluaisin kysyä Toni Alaranta, mutta ennen sitä mä haluan kertoa, että me syyrialaiset, meillä on suuri solidaarisuus Ukrainan kansan kohtaan, koska olemme käyneet sama tuska ja sama tekijä. Minun kysymys, että onko näitä Ukrainan sodan varjot Lähi-idästä tulleiden Suomeen asia, onko se ulkopolitiikka asia vai sisäpolitiikka? Kiitos. Kiitos, ja Ilkalla oli kommenttisi. Ilkka Tiensuu. Sellainen kysymys, jota on vähän tässä sivuttukin muutamissa puheenvuoroissa, mutta mitkä on näiden nyt tässä kuvattujen kehityskulkujen heijastukset sitten Syyrian, Libanonin alueella, jossa melkein jokaisella näistä käsitellyistä valtioista, samaten kuin tietysti Länsi-Vallalla ja Venäjällä on ollut aika vahva intressi, ja Libanonin kohdalla sitten ehkä vielä kiinnostaisi erikseen tietää, että miten jos Israel tekee jotain toimia ehkä Iranin suuntaan, ja jos nämä heijastuu myös siihen, miten Israel uudelleen suuntaa jollain tavalla Ukraina-politiikkaansa, niin minkälaisia vaikutuksia tällä voisi olla Hizbollahin toimintaan? Okei, kiitoksia. Täällä oli monta kättä pystyssä, mutta meillä lähestyy nyt niin kovasti loppumisaikaan, että jos mä pyytäisin paneelilta vielä nyt näihin ne kommentit, valitettavasti ei varmaan ehditä ottaa lisää, mutta olkaa hyvä. Mikä oli tämä minulle suunnattu kysymys tarkalleen?
tarkoitan maahanmuuttajan keskuudessa Suomessa olivat, jotka ovat tulleet Lähi-idästä, jolla on erimielisyyksiä. Tämä on Ukrainan sodan varjot myös täällä Suomessa, mutta koskee se sama aihe, eli Lähi-idästä tulleita Suomeen. Mä en tiedä, onko mulla valmiuksia tähän nyt vastata kovinkaan fiksusti. Seuraan lähinnä nyt sitä, miten nämä Turkin erilaiset linjaukset vaikuttaa täällä Suomessa meidän turkkilaisiin ja kurdeihin. Onko jollain muilla vastauksia? Hetkinen. Siis Israelin ja Libanonin suhteita on rauhoittanut huomattavasti tämä kaasulöytö ja sitä koskeva sopimus. Että se on niin kuin, kun Libanon on niin kuin kammottavassa tilanteessa, se on niin kuin kuilun pohjalla, se on kokonaisvaltainen kriisi, talouskriisi, yhteiskunnallinen kriisi, niin tämä on niin suuri asia sen taloudellisen selviytymisen kannalta, että se on aika paljon rauhoittanut näitä nimenomaan suhteita myöskin Israeliin, koska siinä on nämä kaksi maata ovat pystyneet sopimaan siitä, että miten käyttäydytään. Mulla on vain tämä lisäys, ei mulla muuta. Tuohon Syyrian, miten se on vaikuttanut. Syyria on ilman muuta yksi suurista kärsijöistä Ukrainan konfliktin seurauksena. Se liittyy moniin sellaisiin asioihin, mitä ei täällä olla puhuttu, esimerkiksi peruselintarvikkeiden hintaan ja tämän tyyppisiin kysymyksiin. Hyvin paljon on puhuttu siitä, että koko tämän Ukrainan sodan ajan, että Venäjä vetäisi joukkonsa pois Syyriasta. Ymmärtääkseni nämä liikkeet on ollut paljon vähäisempiä kuin mitä epäiltiin alun perin. Venäjä on edelleenkin osallistunut siellä taistelutoimintoihin sillä rajoitetulla tavalla, mitä se ylipäätänsäkin on viime vuosina osallistunut. Se vaikuttaa, tai on vaikuttanut varmaan siten, että tietyillä alueilla Venäjä on vähentänyt läsnäoloaan esimerkiksi etelässä, ja se vaikuttaa sitten paikalliseen dynamiikkaan. Tämä on yksi aspekti. Toinen on se, että Venäjän tällainen yleinen vaikutusvalta Syyrian suhteen on varmasti vähentynyt. Se on selvää, että Venäjän rooli on siellä vähäisempi, niin kuin se varmasti tulee vähenemään kaikkialla alueella. Jotkut, Markku voi tietää paremmin, mutta jotkut sanoo, että Venäjä on siirtynyt suuren määrän diplomaatteja Euroopasta Lähi-Itään ja Afrikkaan pyrkien jollain lailla korvaamaan tätä tilannetta, minkä se on menettänyt. Se on huolissaan tästä. Niin tai näin, niin Venäjä varmasti menettää asemiaan alueella. Joo, ihan nopeasti vaan tuosta kiinni, että sen verran se vielä vaikuttaa, että esimerkiksi Turkki ei ole lähtenyt tätä uutta invaasiotaan sinne kurdialueelle tekemään pitkälti sen takia, että Venäjä ei ole näyttänyt sille vihreätä valoa, mutta Turkissakin lasketaan se niin, että pitkällä aikavälillä Turkin ikään kuin pelivara suhteessa Venäjään kasvaa. Okei, kiitoksia kaikille. Mä pelkään pahoin, että mä joudun päättämään tilaisuuden. Täällä jatkuisi keskustelu vaikka kuinka pitkään, mutta kiitoksia Suomen Lähi-idän instituutille ja ulkopoliittiselle instituutille tämän tilaisuuden järjestämisestä, ennen kaikkea meidän panelisteille siitä, että toivat asiantuntemuksensa, ja kiitos myös teille kiinnostuksesta. Otetaan paneelille vielä pienet aplodit lopuksi.